Emime laittaa jälleen Roihan vauhtiin. Roiha yli Oksalun ja jälleen iskee Simo Roiha yli Oksalun. Mitä ihmettä? Mies on liekeissä. Simo Roiha nostaa ykkösellä pallon yli Oksalun ja tämä peli. Miten muuten? Muistaako maalintekijä jokaisen maalis? Muista. Muistin. Kyllä me muistamme ihan joka maali. Mikä oli kaikkein nambukkain? SJK vastaan toinen maali. Toinen maali. Se on aika mielenpainunut. Se hetki, oli tota. Että se on kyllä maailman mahti. Kauan sä ketkisit olla kentällä? Varmaan joku varti. Joo. Vartin kanssa toinen maali tuli. Joo. Se oli kyllä upea hetki. Tää siitä keskuskenttä repes. Joo, silloin kyllä repes. Se oli mahtava golti. Se oli Veikkausliigan kärkikamppailija. Joo. Sitten vaihdosta pääsi ratkaisemaan. Niin jo. Kahdella maalilla. Oli se huikea. Joo. Siellä pientä flashbackia. Veikkausliigan kärkijoukkue tällä hetkellä myös. Niin. Näin se menee. Niin. Kärjessä ollaan. Joo. Tai hyvin lähellä kärkiä. Jaettu HJK:n kanssa. Niin. Se on kyllä upeeta. Mahtava kausi tulos. Niin. No tietenkinhän pelaajalla on itseluottamus aina niin huikea, mutta olisiko uskonut ennen kautta? No, pakko sanoa, että en uskonut. Kyllä meillä oli vähän vaikea pre-season ja eihän tässä nyt pitää vielä olla niin kuin voitettu. Että, mutta upea startti. No. Mikä näitä, mikä on nyt saanut pelin kääntymään näin loistavasti? Pre-seasonilla meillä oli paljon eri paikalla kokeiltiin pelaajia ja ei pelattu oikein omilla paikoilla. Ja uudet vahvistukset, Taivo, Vato, tuonut semmoista rauhaa siihen peliin. Ja sitä kautta me ollaan päästy saatu se pallonhallinta ja päästy omille vahvuusalueille. Joo. Siitä se varmasti johtuu. Ja sitten se tiivis joukkue pelaaminen. Ja varsinkin joukkue puolustaminen. Me ollaan puolustettu tosi hyvin ja tiiviisti. Että siitä mä oon kyllä tykännyt. Joo. Se on varmaan se päällimmäinen syy, miksi me ollaan pärjätty. Kyllä. Miten on oma rooli nyt muuttunut tässä nykyisessä ROPSissa? Onko kärkihyökkäjän rooli vähän erilaisempi kuin aiemmin? On joo, että on saanut pelata kärjessä mistä tykkää ja sitten laajassa vähän vähemmän. Ja se on kyllä sopinut mulle, että hyvin saanut just maaleja ja päässyt maalipaikoille. Ja sitten se puolustaminen on vähän erilaista, että se on enemmänkin sitä peittämistä ja kovaa duunia. Hmm. Kovaa duunia ja järkevää sijoittumista, että kyllä. Se sopii mulle ja me ollaan minusta tosi hyvin puolustettu nyt Luken kanssa. Joo. Autettu joukkuetta siihen, että meidän koko pakka on tiivis ja siellä ei ole mitään aukkoja. Aivan. Ja samalla prässätty ihan hyvin, että saatu painetta vastustajille. Meillä on tällä hetkellä minussa kohtalaisen tiukka ottelurypäs. Jaksaako? Jaksaa. Tässä alkanut miettiä, että se niinkö oli se vähän takanapäin se rypäs, mutta ei, nyt se vasta alkaa, että joo. Nyt se vaan pahenee. Että, mutta vielä jaksaa hyvin, että niin. Vähän kierrätetään pelaajia. Hyvin ollaan jaksettu niin kuin palautella, meillä on tullut uusia fysiikkavalmennuksia, on tullut uusia laitteita ja sitten tosi paljon osaamista siellä niin kuin palautumisesta. Ja joo. Sitä kautta ollaan palauduttu kyllä hyvin joka peli. Pelinä. No sehän nuori mies palautuu, kun vähän jalkaa ravistelee. Niin on. Nuori tosiaan. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia Simo Roiha. Yes, jatketaan tässä vielä kävely. Joo. Hyvä.